Herra, avaa minun huuleni. Niin suuni julistaa sinun kunniaasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Ylistys sinulle, Kristus, kunnian kuningas. Raivatkaa autiomaahan Herralle tie. Tasoittakaa yli Aron valtatie meidän Jumalalle. Psalmista 85. Minä kuuntelen, mitä Herra Jumala puhuu. Hän lupaa rauhan kansalleen, omilleen. Älkööt he enää eksykö mielettömyyteen. Hän antaa apunsa niille, jotka häntä palvelevat, ja niin meidän maamme saa takaisin kunniaansa. Laupeus ja uskollisuus kohtaavat. Oikeus ja rauha suutelevat toisiaan. Uskollisuus versoo maasta ja oikeus katsoo alas taivaasta. Herra antaa kaiken hyvän, maa antaa satunsa. Herran edellä kulkee oikeus. Se valmistaa tien Herralle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Rauhan Herralle tie. Tasoittakaa yli Aron valtatie meidän Jumala. Johanneksen evankeliumin luvusta 3, jakeet 26-30. Opetuslapset menivät Johanneksen luo ja sanoivat: Rabbi, nyt on ruvennut kastamaan myös se mies, joka oli kanssasi Jordanin toisella puolen, ja josta annoit hyvän todistuksen. Kaikki menevät hänen luokseen. Johannes vastasi: Kukaan ei voi ottaa mitään, ellei sitä anneta hänelle taivaasta. Te voitte itse todistaa, että minä sanoin, en minä ole Messias, minut on lähetetty kulkemaan hänen edellään. Sulhanen on se, jolla on morsian, mutta sulhasen ystävä seisoo hänen vieressään ja kuuntelee, mitä hän puhuu, ja iloitsee suuresti sulhasta kuunnellessaan. Niin iloitsen minäkin, ja iloni on nyt täydellinen. Hänen on tultava suuremmaksi, minun pienemmäksi. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Sinä olet suojani ja kilpeni, sanasi minä turvaan. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Kristusta, vapahtajamme ja iankaikkista Jumalaa, Marian poikaa, me ylistämme ikuisesti. Minun sieluni ylistää Herran suuruutta, minun henkeni riemuitsee Jumalasta, vapahtajastani, sillä hän on luonut katseensa vähäiseen palvelijaansa. Tästä edes kaikki sukupolvet minulle suuria tekoja. Hän nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt pois tyhjin käsin.
Hän on pitänyt huolen Israelista, palvelijastaan. Hän on muistanut kansansa ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kristusta, vapahtajaamme ja iankaikkista Jumalaa, Marian poikaa, me ylistämme ikuisesti. Jumala, Herra Sebaot, lohduta meitä. Kirkasta kasvosi, niin me saamme avun. Tule Kristus ja auta meitä. Lunasta meidät armosi tähden. Herra, kuule rukoukseni. Kallista korvasi huutoni puoleen. Rukoilkaamme. Muista, Herra, kirkkoasi. Varjele se pahan valtiessa täydelliseksi rakkaudessa. Herra, armahda meitä. Tue kaikkia, joille on uskottu valtehtävissään rauha. Kristus, armahda meitä. Anna sairaiden ja masentuneiden tuntea yhteyttä Kristuksen kärsimykseen ja tulla osalliseksi hänen lohdutuksestaan. Herra, armahda meitä. Rakas Jumala, kiitos Johannes Kastajasta. Kiitos, että hän oli nöyrä ja uskollinen siinä tehtävässä, jonka sinä olit hänelle antanut. Hän ei tahtonut ottaa kunniaa itselleen. Hän halusi valmistaa tietä Jeesukselle. Kiitos kaikista ihmisistä, jotka tänäkin päivänä tahtovat johdattaa toisia Jeesuksen luo. Pyydämme, että mekin voisimme elämällämme kertoa Jeesuksesta. Rukoilemme Luthertalon seurakunnan puolesta, erityisesti heidän puolestaan, joilla on eri tavoin vaikeaa tai jotka ovat etääntymässä sinusta. Auta ja armahda, pidä kiinni ja pelasta. Kiitos, että kuulet rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos. Aamen, aamen. Siunatkoon meitä kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki.